tämmöinen vanhemmuuden elämä. Onneksi on tämä hetki. Kaikki on kaikkuun ohi ja ulottunut. Tämä on matka täällä määrän päätä. Maan jälkeen täytyy odottaa kesän edessä. Heikkoinen ilmistys. Luovutuksen juhla. Periksiantamisen periaatte. Minä maalan kallioja. Siellä pysyy kallin kuin minä. Häviäjä. Voin olla, mutta en luovuta koskaan. Ei pidä uskoa, että huomioon kun eilen. Historian teille, joka paljastaa meistä asioita, joita emme halua tietää. Kauhissa kaikkein paremmin. Tasaaksi törmäsin, että voin sihailla sen kalleutta. Sirpaleita seinällä. Ahneus laittaa aina. Saatet olisivat omaa pohjaa. Ei ole mitään, mikä ei voisi kääntää itseään vastaan. Kaikki voi nyt heti. Ovat rikot vesutuksessa. Maailman kasvaa erityksessä. Kiitokset kesään. Vapaus veljois jo rahan arvo. Sattumaiset ei toiselle hetki on pitkin. Vaarantaa vastuinkin hetken mielijohtoja. Tulee ilmikäinen seuraus. Kaikki tapahtui niin nopeasti, en tunnenut mitään. Vai tulisiko sittenkin? Missä sidonnassa liian myöhään? Keskimäkisen sikemus. Mielellä on itse kuin. Hallitsi hyllysi himoseusta. Elämässä tuli näyttää, mitä missä jotain sattuu. Marjan kunnian himo. Yhteisö, jossa jo aikana alussa. Kaksi sentää, monta kuukkoa. Verbaaleja väkivalta. Tehdään myös niin, että sanat pois suvatta. Sanoneen lienessä riivan vielä, kun se esiin saa tilaa. On helppo huntaa seurantavaa nauraa. Vain ruinillalla. Sinusta ei siihen olisi. Kyllä kun eläinsä pelkäät, niin kehän on suuskavat. Hyökkäät, sanasi saavat meidät hyökkäävän. Syytät minua. Mutta ei paljon, mutta paljon palaisi, kun itse asiassa sanasin, mitä teen. Meillä on sateessa eksipiikoinnista, joka ei ole tietämättä tietämätön. Merikuudeksi se pelottaa minua. Syytöksesi ja salasi kertovat sinusta. Ne on kaikissa vain vastenmielistä. Koko ajan jotain sairas. Saat valtaan kädessä vain muita vastaan. Entä vastuu? Se on muiden vihapun sukseluissa. On siinä jonkunlaisen jonkunlainen aukka ja huomioon siellä. Tai on helpompi olla. Minkä menee sujuu, kun tuntuu tämän paskaasi. Meille satu. Paha ei saa palkkaansa. Kukaan ei voi. Aika vaan jatkaa kuukulalle siitä, miten tärkeää.
Oh.